muutama pieni muutos on tälle vuodelle tullut meidän rattiin ja tietysti moottori on vaihtunut, vaihdelaatikko on vaihtunut, muutamia nappeja tullut lisää ja sitten tietysti siipeä pystytään ajassa, nyt takasiipeä muuttaa itse. Ne on ne suurimmat muutokset. Lähdetään tästä meidän ratista, niin täällä ratin takana on 2 kytkin nappia, eli käytännössä mitä sä normaali henkilöautossa teet jalalla, niin me pystyt tehdä kädellä, eli varikolla lähettää se sitten startissa kytkimiä. Muuten kun vaihdetaan vaihteita, niin ei tarvita kytkimiä ollenkaan. Ja täällä on vaihekepit käytännössä ylöspäin täältä oikealta ja alaspäin täältä vasemmalta puolen. Tärkeimmät näistä mitä mä itse käytän, on varikkopysähdyksen aikana mä heitän auton vapaalle. Tosta saadaan vapaa päälle, ettei ole mikään vaihe päällä. Varikkonopeuden rajoitin. Sitten testeissä ja kisassa, niin aina kun ajetaan varikolla, niin käytetään varikkonopeuden rajoitinta. Tässä on aika paljon erilaisia toimintoja, mitä voidaan moottorin ja vaihdelaatikon ja hydrauliikan, elektroniikan asetuksia muuttaa tässä ajassa. Mutta oikeastaan näistä napeista niin toi talk-nappi, eli mä saan radion tosta auki ja radion kiinni, kun mä juttelen mun insinööreille kisan aikana. Ja sitten se tämän vuoden uutuus, takasiiven säätönappi, niin se on meillä tossa ihan suoraan englanniksi wing-napin alla. Eli tää on tässä sen takia tällä alueella, tää on niin helppo löytää mutkasta, kun sä lähet, ei tarvitse katsoa ollenkaan, että se on ihan tossa ton ensimmäisen ylimmän napin, eli tämän varikkonopeusrajoittimen napin alapuolella. Niin tässä on moottorin kierrosluku voidaan säätää aika ajoissa, tietysti otetaan aina kaikki irti, sitten testeissä saadaan niin vähän säästeltyä, ajetaan pienemmillä kierrosluvuilla ja käytännössä säädetään sitä kierroslukua milloin vaihdetaan jostain. Ja sitten tää vasen puoli käytännössä tää on niin kuin lukon säätämistä, eli mä pystyn tasaspyörästä säätämään autosta mutkaan sisäänmeno, ulostulo ja keski niin kuin jäykkyyttä. Ja sen takia tää keskisäätö on täällä ylimpänä, koska sitä käytetään kaikista eniten. Eli jos auto vähän puskee hitaassa mutkissa varsinkin, niin mä pystyn vähän avaamaan lukkoa. Tai jos auto on liian levoton takapäästä, mä pystyn lukkoon. Kisan tiimellyksessä ja kun on tilanne päällä, niin on tärkeää, että ne napit löytyy helposti, varsinkin ne ratkaisevat napit, niin ne on meillä onnistunut aika hyvin.